Ja näin valmistui Kerstain iltapalavinkki. Voisiko ne ainakin etäisesti muistuttaa guesadilloja? Ja nämä normaalisti paistin pannulla täytyisi käsittääkseni lämmitellä, mutta minäpäs tein tällä kertaa mikroversion, mikrottelin. Ei kun maistelemaan. Ai että. Voin sanoa, että kuulkaas ihmiset, tämä toimii. Vaikka ei olekaan pannutettuja. Eikä ole sitä semmoista rapsakkuutta kautta väriä pinnassa, mikä tulee kun pannuttaa. Mikrotettuna ei tule rapsakkuutta eikä väriä. Mutta nämä on kuulkaas ihan helkutin hyviä. Siellä on tosissaan täytteenä sweet chili sausea. Täysi pullo on. Kävin ostamassa. Sitten suolakurkkua. Mitähän se oli? Broilerin sisäfile. Oliko se joku yrtti, valkosipuli? No, kumminkin. Paketti on tuolla roskiksessa jo. Ja sitten juustoa. Ja El Teguito tortilla wraps. Plain. Semmosia. Peukku ylös, jos maistuis. Galeelle maistuu. Nämä on 5/5, vaikka ei jalluja olekaan. Nyt muuten, oletteko tehneet huomion? Ei ole muuten jalluja ollutko nyt vähän aikaan. Tämähän on huolestuttavaa. Täytyisiköhän niitä käydä. Vielähän tässä kerkiä. Kello on Baltiarallaan 7, muutama minuutti on vaille 7, niin kyllähän tässä vielä kauppaan kerkiä. Jalamenoksia ostelemaan. Mut joo, peukku ylös tosissaan, jos maistuis. Ding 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 ding. Ja peukku alas. Ding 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 ding, jos ei maistuis. Eiköhän me nyt lopeteta tämä video ja minä rupean syömään. Ei mene liian levottomaksi. Ja saattapa olla, että pistävän tuossa ostamassa jalmareita. Ei ole nimittäin nyt useampaan päivään ollutkaan. Alkaa vieroitusoireita tulemaan. Joo. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin toimii mikrotettunakin. Kokeilkaa. Moi moi!